Hyvää iltaa luolasta. Potuun kalailu, sinne karkkihylly, ostakaa karkkia. Melkeä ostakaa karkkia. Tänään saa muuten eka haaven. Tuolla Mikado. Nihonto teette yksi osa sillä vavalla. Kikiä heittelin tuossa joessa ja sieltä saan semmoisen pikku haaventumia. Eihän se nyt iso ollut, mutta ei olisi kamerat mukana, kun tein semmoisia testasin tiettyä viehettä. Semmoista viehettä, mikä ei ole vielä edes tullut. Sitä ei ole julkaistu. Se oli testissä mulle ja heti tärppäsi. Ja tästä vavaasta täytyy sanoa tästä yksosasta. Niin sanotusti kuhalle tarkoitettu, mutta voimme sillä muuten niin jikata. Niin on herkkä, kun haaki tärppäsi, niin ai sitä tärppiä. Kun se tuntui tuossa peukaloissa kuule oikein napakasti. Ja Blackstone on kelana tässä tosiaan. Mikä on Blackstone? Ja siinä on hintalaatusuhteelta niin hyvä kelä ja kestävä. Se on kaikissa Eomerin vennissä esimerkiksi. Niin asiakaskelaan. Se on 100 se hintaluokassa ja mulla on jikivavassa, haakivavassa ja kolmantenkin jikivappa tuohon yksi osaa sen tähän sikariin jo. Minä aion laittaa tuon samaan kelaan, koska minä tykkään tuosta kelasta niin paljon. Että se on niinku tosi mukava kela. Ja pitkälle niinku pehmeä ja pitkiä heittoja. Eikä sotkevu siimat ja blää, mitään kaikkea nyt se kelalta jokkainen vaattikin, mutta mulle se on ainakin, niin suosittelen sitä. Ja huomenna on tosiaan vapaa päivä mulla. Vapaa päivä. Vaikka arki jo koittaa, mutta mulla on vapaa päivä, niin minä käyn Kuopiossa käytte emänteen vaimoa syömässä ja näen edelleen vähän vaimon kanssa aikaa ja mummo tullaan hoitamaan lapsia ja sillä lailla. Ja sitten tietenkin ikävempiä uutisia on tuolta YouTubeen puolelta. YouTube Hanski, eli angliomies. Pasivideosta tuttu kaveri on kuollut. Ja Hanski on vissiin vierään porukohin. Itse en lähde sitä spekuloimaan sen enempää kuin en tiedä. Tiedä mitä on tapahtunut. Netissähän on vaikka mitään juttu, mutta kun ei varmasti, niin osu sanoa, mutta jotain niin siihen Mr. Ilevankin liittyy, että Ilkka on ainakin ollut sillä paikan vielä ja Ilkalta on kaikki videot hävinnyt YouTubesta, että en tiedä mitä oli Ilkka sillä toonnut. Ilmeisesti jotta mitä ei kaikkea sitten päiväpalossa sanoa, kun videot on hävinnyt pois. Ilmeisesti siinä nyt joku on semmoinen, että Hanskille oli ottaa annettu pillereitä ja sitä sitten valokuvia otettu ja vaikka olisi apua pitänyt, kun se on vissiin koomaan mennyt ja en tiedä, mutta pahalta kuulostaa. Mutta toivottavasti saa sitten tuomittaa henkilöt, jos sillä on jotta semmoista rikokseen viittavaa tapahtunut. Niin oikeus tapahtuu, että jos sinä mies on kuollut sen takia, että sinä on jotkut älykääpiet toiminut joten niin vituille. No onhan ne toiminut, sehän nyt on päiväsleivä, mutta en silti lähde spekuloimaan sen enempää. Että nyt tämä seuraava tilanne. Mutta ikäviä juttuja, ei voi muuta sanoa. Mutta heikka tässä. Tämä on kummosempia, että huomenna käydä siellä Kuopiossa ja sitten keskiviikkona töihin ja torstaina alkaa jo messuhommat, että pitää lähteä pystyttämään messut ja perjantaina alkaa sitten erämessut ja perjantai, lauantai, sunnuntai ja siitä sitten maanantaina heti tullaan lähtö sitten Merikarville sinne Kaappiaspäiville. Ja siellä jatketaan sitten ihmiset niin perhokalastuksella. Lähdetään taas heittelemään perhovehkeellä muun muassa. Katsotaan mitä muuta kalastusta tullut, mutta todennäköisesti sieltä sitten napsahtaa toinen kalastusjakso. Jos ahti vain on antoisella päällä. Mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmia. Mitä sinä olet mieltä? Miksi Ilkan videot on hävinnyt? Kommentoi, jos tiedät. Näin kuvia tunnelmia.